Hyvä, olen, olen Vesa Luhtanen ja l Fashion Groupin toimitusjohtaja. Mun tarkoitus on tänään kertoa teille hiukan, missä yritys tällä hetkellä menee ja miten me muotoilua käytetään ja mikä muotoilun merkitys meidän yritykselle tänä päivänä on. Aina sieltä 70-luvun alusta lähtien niin yrityksen yksi kulmakivi on ollut, ollut suunnittelu ja tänä päivänä myöskin siihen liitettävä muotoilu eli, eli pakkaus pakkaus- ja myymälöiden ulkonäköasiat niin ne on tullut meille entistä tärkeämmäksi ja näyttelee, näyttelee, erittäin suurta roolia meidän tekemisessä. Viimeisin muutos, joka on antanut sitten sellaisen viimeisen sykäyksen tälle meidän muotoilun kukkaan puhkeamiselle, niin oli meidän 2000-luvun alussa tekemät aika isotkin muutokset meidän yrityksen perustoimintoihin. Ostimme keskolta vähittäiskauppaketjut Aleksi 13 ja Vaatehuoneen, ja sen myötä sitten meidän perinteinen tukkutoiminta, ajattelu, tukkuasiakasmyynti, niin muutti suuntaansa niin kuluttajakäyttäytymisen seurantaa ja sen ymmärtämiseen. Ja se antoi meille mahdottoman ison, ison ja sitä kautta sitten myöskin meidän muotoilu ja suunnittelu niin sai toisenlaisen näkökulman ajatella asioita. meillä yrityksessä on paljon erilaisia brändejä ja brändien tekemiseen tarvitaan aina hyvä hyvä suunnittelu, hyvä, hyvä designtiimi, mutta sen lisäksi myöskin vahva myynti. Ja meidän usko ja vahva ajatus siitä, että hyvä suunnittelu yksin, se ei riitä, vaan sen ympärille täytyy saada vahva myynti, joka ymmärtää asiakkaiden tarpeet ja tänä päivänä myöskin entistä enemmän, mitä kuluttaja meiltä odottaa. Mutta sekään ei pelkästään riitä, vaan pitää olla myöskin vahva logistinen toiminta. Ja Logistiseen toimintaan minun näkövinkkelistä liittyy hyvin voimakkaasti se, että tuotteelle saadaan oikea hinta, joka kelpaa kuluttajalle tuolla markkinoilla. En voi tässä kohtaa olla mainitsematta, että yksi erittäin tärkeä lähtökohta on se, että suunnittelu toimii ja suunnittelu on ajan henkistä. Ymmärtää se, missä markkinoilla mennään ja mitä markkinat lähitulevaisuudessa odottaa se, miksi Aispiikki on menestynyt ja, mitkä ne taustatekijät on ollut, niin ne on, tietysti paljon moninaisemmat kuin se, mitä mä tässä nyt lyhyesti teille kerron. Ja yksi tietysti ylitse muiden nostettava tekijä on, on, hinta, laatu, design, yhdistelmä, jossa voidaan sanoa, että tälläkin hetkellä niin olemme jos ei nyt Euroopan mielenkiintoisin, niin ainakin yksi mielenkiintoista merkeistä Icepeakin osalta. 90-luvun lopussa nollasta Icepeakia lähetettiin kehittämään, niin aika nopeassa temmossa niin Icepeakin myynti on ylittänyt 100 miljoonaa euroa ja, on noussut yhdeksi Euroopan levinneistä urheilukaupan tuotemerkeistä. No se, mikä, mikä, sitten tässä tuotekehityksessä niin on suunnittelijan rooli ja, ja minkälaista panosta suunnittelija tähän koko, koko meidän tekemiseen tuottaa, niin on, on tietysti äärimmäisen tärkeää, että suunnittelijalla on, on ensinnäkin vahva luova ajattelu tekemiseen, uudistumisen halu ja kyvykkyys, koska maailma muuttuu koko ajan hyvin lyhyessä temmossa ja suunnittelijan pitää pystyä muuntautumaan, vaikka olisi hyvä menestystarina jo takana. Ja tämä on usein, usein Koko meidän organisaatio ei niin pelkästään tuote, tuotekehityksen haaste, että vaikka edelliset vuodet on mennyt erittäin hyvin, niin sitä huolimatta pitää uskaltaa muuttaa. Ja, ja viestinnällisesti on tietysti tärkeää, että me tehdään mielenkiintoista ja luovaa viestintää, ja se on tietysti yksi kirsikka kermakakun päällä, joka sitten antaa sen positiivisen kuvan meistä. Ja tällä kokonaispaketilla Icepeakin niin menestys on saatu aikaiseksi. Jokainen suunnittelijahan saa ideansa eri, eri tavoilla, että itse luen paljon ja, ja seuraan nettiä ja, ja käydään messuilla ideakirjat. Paljon kaikkia lähteitä, mistä voi pongata uusia tuulia. Suunnittelijan täytyy tietenkin olla luova, pysyä ajan hermolla, seurata koko ajan kilpailevien merkkien kehitystä, ja tiedostaa kuluttajien jatkuvasti muuttuvat kulutustarpeet ja pystyä mukauttamaan ne Icepikin tuotemerkille sopiviksi tuotteiksi. Niin ja tietenkin tähän vielä pitää lisätä, että tuotte tuotteessa tietenkin tärkeää on design hinta että jollei se ole kohdallaan, niin sitten ei tavara myy.